Oliko sä laulamaan? No yhdessä aina. Heitäkin Herra kohtaa ihan yhtä lailla, mutta me voitais laulaa tässä. Meillä oli tuolla Kajaanissa semmoinen, meillä oli tää Sana ja Soppaa nimellä myöskin, ja mehän aloitettiin semmoisella 5 hengen porukalla, että keittiössä oli väkeä ja muuta, mutta noin 5 henkeä alkuun kävi siinä, ja puolen vuoden jälkeen, niin me sanottiinkin aina, että se varmaan johtui siitä, kun me laulettiin niin paljon. Puolen vuoden jälkeen niin 100 ihmistä niin ylittyi se kävijämäärä, kerralla oli 100. Jumalalle on kaikki mahdollista ja tärkeintähän tässä on tietenkin se, että me saadaan julistaa sitä armon sanomaa, minkä Jumala on meille sanassaan antanut. Ja toki tietysti sitten, kun me ollaan ravittu itseämme hengellisesti, niin me saadaan myöskin vatsamme täyteen. Ja taatusti on ollut hyvää ruokaa, eikö vaan? Että siitä me on oltu tosi iloisia. Ja kyllä meillä siellä Kainuussakin meillä oli vanhemmistoveli, joka ampui tietääkseni parhaimpana vuonna 11 hirveä. Siis siinä porukassa ammuttiin paljon niitä ja niillä oli, Kainuussahan on aina, että siellä on hirveä ja karhunlihaa pakastimet täynnä. Ja mekään ei tämän 3 vuoden aikana kertaakaan ostettu liharuokaa ollenkaan. Kalat ja lihat tuli aina. Parhaimmillaan oli niin kalaa niin hyvin otilla, että se tuli fileoituna ovenkahvaan. Että se on jo erikoista. Mutta hän sitten aina rukoili sillä tavalla, tämä vanhemmistoveli, että Herra, sinä tiedät, että se suurin hirvisonni sitten tulee sinulle. Se oli seurakunnalle. Ja niinpä sitten aina niin sattui, että sitä oli sitä lihaa sitten todella paljon ja sitä syötiin sitten pitkin talvea sekä seurakunnan väki yhteisessä ruokailussa että myöskin siinä Sanassa ja Sopassa käytettiin tätä hirvelihaa jauhettuna ja paistettuna ja monella eri tavoin. Ja siinä oli valtava siunaus tällä veljellä, kun hän sitten halusaamme tässä rakkaan poikasi Jeesuksen nimessä koolla ollen, Herra, lähestyä Isä sinua ja ennen kaikkea me halutaan tässä nyt kiittää tästä yhteydestä, kiittää tästä päivästä, kiittää Herra kaikesta tähän astisesta. Ja niin kuin siinä kiitosvirressä sanotaan jopa vastoinkäymisistä ja vaikeuksistakin. Herra, asiat, jotka eivät meitä miellytä, niin eivät aina niinkään kiitetä, mutta Herra, me uskotaan, että kaikki yhdessä vaikuttaa myös meidän parhaaksi. Me halutaan, Herra, rakastaa sinua ja kiitos, että me halutaan siunaten, niin kuin emännätkin on tämän ruoan tehneet, siunaten ja rukoillen, niin me halutaan tämä tilaisuuskin tässä siunaten ja rukoillen aloittaa. Ja Isä, me aloitetaan tämä Jeesuksen nimessä. Ja kun me näin teemme, niin me voimme luottaa siihen Jumalan sanan mukaan, että sinä, Jeesus, meidän vapahtajamme, olet itse henkilökohtaisesti läsnä. Kiitos siitä, että siunaat jokaista ystävää, sisarta ja veljeä. Ja Herra, myöskin siunaa erityisesti näitä ystäviä, jotka ovat ihan ensimmäistä kertaa tänään täällä. Siunaa niitä, jotka vielä ovat tulossa ja sinä voit lähettää tänne vielä väkeä. Herra, me ylistämme ja kiitämme sinua, sinun valtasuuruudestasi ja voimastasi. Kiitos, että jäät siunaamaan meitä. Aamen. Kirkas ja pohjaton, korteessa kumpuilee. Sen virta siunattu verraton, ristiltä luopuilee. Tullos soi kulkija huokailemaan, tullos sääntyvä janoamaan. Tullos ja voimia lähteestä juo, rahaa ilmaiseksi. Ei puutu lähteeltä juotavaa, ei peluivu kaivota. Nyt kaikki saavat vain ammentaa ja vielä vettä jää. Tullos soi kulkija huokailemaan, tullos sääntyvä janoamaan. Tullos ja voimia lähteestä juo, rahaa ilmaiseksi.
Ken määrä kertoa voisikaan oloisten synkisten. Luo lähteen saapuivat toskistaan ja saivat terveyden. Tullos soi kulkija huokailemaan, tullossa nääntyvä janoamaan. Tullos ja voimia lähteestä jo, rahaa ilmaiseksi. Nyt lähteen vedellä vieläkin janoa tyydyttää. Nuo suuret syntiset liedetkin ja vielä vettä jää. Tullos soi kulkija huokailemaan, tullossa nääntyvä janoamaan. Tullos ja voimia lähteestä jo, rahaa ilmaiseksi. Tullos soi kulkija huokailemaan, tullossa nääntyvä janoamaan. Tullos ja voimia lähteestä jo, rahaa ilmaiseksi. Kaikki, myöskin ihan tavalliset ihmiset, ovat Jumalan edessä synnin tilassa ilman Jeesusta. Ja saavat sitten lahjaksi armosta tuon Jumalan lapseuden ja autuuden. Siinä ei ole ansiota, ei tarvitse yrittää millään tavalla parannella itseään, ei tarvitse koettaa saavuttaa jonkinlaisia päämääriä, vaan yksin omaan saa vain armosta antautua ja levätä Kristuksen haavoissa. Ja näin äitinikin kohdalla tapahtui. Kiitän siitä Jumalaa, hän viimein ymmärsi sen, että hyvänkin ihmisen tulee ottaa vastaan pelastaja ja vapahtaja Jeesus Kristus. Ja kiitos, että olemme saaneet tulla tänne ja Jeesus on kutsunut teitä tänne ja kiitos siitä, että me saamme henkellistä ruokaa ja myöskin fyysistä ruokaa. Me kiitetään tästä kaunista talvipäivästä, vaikka aamulla lumitöitä vähän ennen kuin pääsi pihalta pois ja illalta ei taas saman verran taas kun menee. Mutta kiitos Herralle. Hän antaa ilmaiseksi meille taivaastakin kaikkea. On tässä joku vanha esite ja mä voisin siitä ihan Jesaja 55, 6 ja 7 sanoa, että etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Huutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Jumalaton hyljätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa ja palatkoon Herran tykö, niin hän armahtaa häntä ja meidän Jumalamme tykö, sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Me saamme etsiä ensin Herraa ja kun me löydetään hänet, niin hän antaa meille sitten kaikki, mitä me tarvitaan. Ja Johannes 5:24 sanoo, että totisesti minä sanon teille, joka kuulee minun sanani ja uskoo häneen, joka on minun lähettänyt, sillä on iankaikkinen elämä. Eikä hän joudu tuomittavaksi, vaan on siirtynyt kuolemasta elämään. Me saamme kiittää Jeesusta siitä, että hän on tullut tämän maan päälle ja hän tietää meidät. Hän on käynyt saman läpi kuin mekin tämän elämän, niin surut kuin ilotkin. Mutta hän oli kuitenkin ilman syntiä. Ja kiitos siitä, että hän Isän tahdon toteutti ja hän meni Golgatalle ja ennen sitä hän oli Getsemanessa. Ja hänellä on niin suuret ahdistukset ja tuskat, että hänen hikipisaransakin on veripisaroita. Ja mekin joudutaan tämmöisiä ahdistuksiin ja tuskaan jokainen käymään läpi omassa elämässämme. Ja mitä enemmän loppuvuoden mennä, niin vihollinen hyökkää sen enemmän ainakin uskovien kimppuun. Kiitos siitä, että me ollaan kuitenkin käymän pää on jo Golgatalla murskattu ja me saamme olla voittajan puolella. Että Jeesus on voittaja kuitenkin.
sillä hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden ja runneltu meidän pahointekojemme tähden. Ja rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavensa kautta me olemme paratuttu. Herra heitti hänen päällensä kaikki meidän syntivelkamme, ja Herra on sanonut, että heittäkää kaikki murheenne minun päälleni, niin minä pidän teistä huolen. Ja tätä meidän on hyvä muistaa tänäkin päivänä. On sitten tätä aika tämmöinen uusi, mä olen joskus saanut armolahjan ja Herra viime lauantain. Se kysyi, että miksi et sä käytä sitä armolahjaa, mikä sä oot saanut. Mä sunnuntai-aamu kysyin, mitä hän haluaisi mun sanomaan. Mä sain tämmöiset. Lapseni, katso kuinka maailma kiehuu ja kuohuu, mutta minun sanani pysyvät muuttumattomina. Ole sinä turvallisella mielellä, ikiaikojen Jumala pitää sinusta huolen. Nosta katseesi ylös Jeesukseen, yli omien huoliesi. Jeesus haluaa auttaa sinua. Kerro hänelle kaikki, mikä sinua painaa. Ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Iloitkaa ja riemoitkaa siitä, että teidän syntinne on sovitettu Golgatan ristillä jo 2000 vuotta sitten. Ja te saatte olla voittajan puolella. Viekää minun sanani niille, jotka sitä janoavat. Aika on lähellä, jolloin ei enää työtä tehdä, vaan seurakunta nousee tuulin ja pilvin, ja karitsan häät voivat alkaa. Olkaa siunatut Herran nimessä. Aamen. Aamen. Lasten kyyneleitä kaikkialla näen. Katkerasti moni täällä joutuu itkemään. Virheet, jotka tehtiin, piiloon hiljaa vietiin. Eilinen ei unohdu menneen hämärään. Kaljan lasin viereen, baarin pöytään likaiseen. Salaa joku yksinäinen tuottaa kyyneleen. Kuka kantaa huolta, pitää heikon huolta. Ristiriidan tuskaisuus ei huku valheeseen. Liian usein kipeästi joudut pettymään. Liian paljon huomaat luottaneesi ystävään. Yksinäisyydessä, Eevon syleilyssä, heistä parhainkin voi pelkkää tyhjää sisältään. Jeesus tunsi kaiken, mitä tunsi ihminen. Siksi hänen luoksensa voi tulla itkien. Se muista levoton, nyt mahdollisuus on. Tunnon kuorman pudottaa, saat eteen Jeesukseen. Kukaan meistä tekojaan ei pysty maksamaan. Sinua ei jätettykään yksin jaksamaan. Mitään älä salaa, Isän luokse palaa. Anteeksi hän antaa uuden alun kokonaan. Kaikki kyyneleesi itke luona Jeesuksen. Pettymyksen, surun, kaiken yksinäisyyden. On armon riittävyys, loppuu sielun syys. Toisenlainen päivä nousee takaa kyynelteen. Ei koskaan iäksi se taakse jäänyt on. Lääkettä ei löydy sielun tuskaan, minkä eilinen toi tuntoon. Unohdus ei lohtua voi antaa, tehtyä et tyhjäks tehdä voi.
kanssa tonne rantaan. Sielussa kun sora-äänet soi. Jeesus vain voi synnin vallan murtaa. Tunnon tuskat kaikki lievittää. Omat ponnistukset ovat turhaa. Ongelmat vain Jeesus selvittää. Ehkä luotat siihen, että kerran tunnon haavat aika parantaa. Mutta jos sä ohi kuljet kerran, etsit kenties tietä helpompaa. Silloin synkät varjot tiesi peittää. Tuho varma edessäsi on. Elon myrskyt sinne tänne heittää. Ja sä olet täysin turvaton. Ajan harha teiltä nyt jo käänny. Tielle, joka johtaa onneen. Riennäittet kuorman alle ränky. Ota vastaan armo Kristuksen. Elämäsi uusi aika koittaa, kun sä saavut luokse Jeesukseen. Ristin veri kaikki synnit poistaa, tuntosi saat rauhan taivaiseen. Hän sun elämäsi purren ohjaa, taitavasti Tyyneen satamaan. Johtonsa aina saat sä luottaa, harhaan et sä joudu milloinkaan. Ajan harha teiltä nyt jo käänny, tielle joka johtaa onneen. Riennäittet kuorman alle näänty, ota vastaan armo Kristuksen. Kiitos laulu Jeesukselle silloin, soi sun sielussasi ainiaan. Matkalla jos uupunut oot milloin, hän sut tukee voittovoimallaan. Jossakin tapauksissa käy niin, että tällainen synnin tunnossa oleva, syvästi haavoitettu ja nöyrytetty ja tämän maailman häpäisemä ja runtelema ihminen tulee ja vuodattaa öljyn, sen kalleimman öljypullossa olevan öljynsä Jeesuksen päähän. Toisessa tapauksessa, vähän samanlaisessa, henkilö tulee ja alkaa voidella Jeesuksen jalkoja. Mutta yhtä kaikki kuitenkin tarkoitus on sama. Ja nyt erään tällaisen tapahtuman kohdalla, jolloin tämä nainen on vuodattanut tuon öljyn Jeesuksen päälle ja itkenyt siinä omaa syntisyyttään ja saanut kuulla Jeesuksen vapauttavat sanat, niin Jeesus siinä sanoo, että kun evankeliumia hänestä julistetaan, niin myöskin pitää muistaa kertoa se tapahtuma. Täällä sanotaan Luukkaan evankeliumin 7. luvussa muun muassa näin, että eräs fariseuksista pyysi Jeesusta aterialle. Näin niin kuin mekin nyt olemme kokoontuneet. Silloin ne talot oli erilaisia siellä idän mailla. Ne olivat kivisiä, niissä oli katollakin tilaa, jossa oleskeltiin, mutta ne olivat semmoisia kivisiä, jossa oli ikkuna-aukot. Ei siellä ikkunalaseja ollut, vaan siellä oli aukot.
Ja nyt tämä oli iso tila, koska oli rikkaasta ihmisestä kysymys. Fariseuksesta, joka oli tällainen hyvin oppinut, sivistynyt ja monin tavoin eli sellaista ulospäin hyvältä näyttävää elämää. Tämä nainen näki, että Jeesus opetuslapsineen meni tuonne kotiin. Hänellä oli sydämellä ollut, että voi kumpa minä voisin päästä kohtaamaan tuota Jeesusta. Olen kuullut hänestä niin paljon hyvää. Voi kumpa minä pääsisin. Hän viimein kaikesta siitä häpeästäkin huolimatta, mitä hän ajattelee, että hänen elämänsä ja nimensä ylle voi tulla, ei hän enää välittänyt. Hän oli kokenut sen häpeän, syvän tuskan, nöyrytyksen, hylkäämisen. Kaikki olivat hänet hyljänneet. Hän päätti, minä vaan menen sisälle. Ja niin hän menee ja tässä ainakaan mainita, että olisi ovenvartijat estäneet sitä. Hän oli ilmeisesti aika nokkela ja hän vaan meni. Ja sinne hän heittäytyy, asettui Jeesuksen taakse jalkojensa kohdalle. Itki ja rupesi kastelemaan hänen jalkojansa kyynelillään. Kuivasi ne päänsä hiuksilla. Suuteli Jeesuksen jalkoja. Voiteli ne hajuvoiteella. Tilanne, jossa minäkin olen joskus ollut. Syvästi synnin murtamana. Elämän edessä ei ollut kuin pimeyttä. Oli vain ajatus luopua elämästä mahdollisimman pian. Ei ole mitään toivoa. Samanlaisessa tilanteessa minä menin vapahtajani luokse. Siellä hän on nyt Jeesuksen jalkojen juuressa. Ja Raamattu sanoo näin, että fariseus katseli häntä, tuo joka talon omisti. Ja katsoo välillä varmaan Jeesustakin, miten Jeesus nyt tässä reagoi. Ja tuo fariseus ajatteli, että tuo on syntinen nainen. Eikö tuo mies ymmärrä, että tämä on syntinen nainen? Miksi hän antaa olla tuossa jalkojensa juuressa? Jeesus ei puhu muuta kuin hän sanoo vain tälle fariseus Simonille, että hänellä on eräs kysymys sinulle. Ja niin hän kysyy. Hän antaa vertauksen, että oli 2 lainanantajaa. Sillä oli 2 velallista lainanantajalla. Ja toinen oli velkaa 500 denaaria, joka oli 500 päivän palkka suurin piirtein. Ja toinen 50, eli 50 päivän palkka, paljon pienempi summa. Ja kun hän sanoi, että lainanantaja antoi kummallekin anteeksi, niin tämän velan, niin kumpi sinun mielestäsi, Simon, rakastaa tätä lainanantajaa enemmän? Simon sanoi, että mielestäni se, joka sai enemmän velkaa anteeksi. Sitten hän sanoi Simonille, että näetkö sinä tämän naisen? No tokihan hän näki. Aika erikoinen kysymyskin. Mutta kun hän tuli sinun taloosi, ja kun minä tulin sitä ennen, et sinä antanut minun jaloilleni vettä niin kuin Itämailla oli tapana. Et antanut vesiastia, jossa olisi voinut tomuni jaloista huuhtoa. Mutta tämä kuivasi minun jalat kyyneliltään. Kuivasi hiuksillaan, kasteli kyynelillään. Et sinä suudellut minua niin kuin Itämaassa oli tapana, kun tullaan kotiin, niin miehetkin sitten tämän poskisuudelman, tervehdyssuudelman siinä antoi näennäisesti. Mutta tämä voiteli öljyllä minun pääni ja hajuvoiteella minun jalkani. Mä uskon, että tämä fariseus mietti tätä asiaa. Jeesus asettaa nyt tuon syntisen ihmisen jollakin tavalla korkeammaksi kuin hänet. Jeesus vaan sanoo, että tämän tähden minä sanon sinulle, tämän, tarkoittaen sitä naista, tämän paljon synnit ovat anteeksi annetut. Hänhän näitä rakasti paljon. Ei hän sanonut, että Simon, sinun syntisi eivät ole anteeksi annetut. Mutta hän antoi ymmärtää sen, että Simon kuvitteli olevansa vanhurskas itsessään. Sitten hän kääntyy naisen puoleen. Sanoi naiselle,
sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Ateriakumppanit yhtäkkiä alkoi valtava kohina siellä syöjien aterioitsevien ihmisten joukossa. Miten joku voi antaa synnit anteeksi? Pilkkaa Jumalaa, kun sanoo noin. Sehän on täysin mahdotonta. Ei kukaan voi antaa syntejä anteeksi. Kuka tämä luulee olevansa? He sanovat Jeesuksesta. Jeesus kääntyy edelleen naisen puoleen. Minä uskon, että tuo nainen kyynelillään, Jeesuksen jalat kasteltuaan ja hiuksillaan ja pyyhittyään ja öljyä niihin vuodatettuaan. Hän on kuunnellut tätä keskustelua. Hän on varmaan odottanut, että tuomitseekohan Jeesuskin hänet. Kun hän kuulee tämän vertauksen ja ajatuksen siitä, että ei Jeesus tuominnut. Jeesus rakasti häntä. Tämä on sittenkin tuo ihmeellinen vapahtaja, joka rakastaa minua. Minua, joka olen kaikkeni menettänyt, ihmisten hylkäämä. Ja niin hän siinä katsoo Jeesuksen silmiin, kun Jeesus sanoo hänelle, sinun uskosi on sinut pelastanut. Mene rauhaan. Tämä on erikoinen kertomus. Ajatelkaapa, me ihmiset usein kuljemme täällä. Suomessakin on paljon tällaisia ihmisiä. Itsekin tietyllä tavalla olen ollut. Ei ole välittänyt siitä, miten se elämä menee. Tai sitten on hullaantunut siihen, kun se menee oikein loistavasti ja kaikki tuntuu sujuvan hyvin ja kaikki näyttää hyvältä. Ja sitten kun tulee ongelmia ja vaikeuksia, ei kestä niitä millään tavalla. Mutta sitten, kun ihminen tulee pisteeseen, jossa hän kokee selkeästi olevansa syntinen, niin se on hyvä, erittäin hyvä paikka ihmiselle. Nimittäin silloin, kun hän kokee olevansa syntinen ja sairas, niin kuin Jeesus sanoo, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Hän kuvaa syntiä sairaudeksi. Silloin, kun ihminen kokee olevansa tällainen synnin sairas, siihen meillä on lääke Jeesuksessa. Ja samalla tavalla mekin saadaan, niin kuin minä itse koin siellä pienen Turun baptistiseurakunnan pienen salin lattialla, kun tuo eri seurakunnista olevien uskovien joukko siellä laskee kätensä minun päälleni, minä ateistina, Jumalan kieltäjänä, Jeesus oli minulle kirosana monessakin kohtaa. Ja siellä minä pollistun heidän pyynnöstään. He rukoilevat minun puolestani. Ja minä koen itseni syvästi syntiseksi. Ja kun minäkin kuulin nämä sanat, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ne oli minun elämäni tärkeimmät sanat. Ne olivat tälle naiselle hänen elämänsä tärkeimmät sanat. Ne voivat olla sinun elämässäsi tänään tärkeimmät sanat. Käydään tässä rukouksessa. Kiitos taivaallinen Pyhä Isä, että meillä on etuoikeus olla Pyhän Jumalan edessä. Sinä näet ja tunnet meidät. Tiedät meidän elämämme. Se on kuin ohikiitävä filmi. Se on sinun edessäsi kuin avoin kirja, jota sivu sivulta sinä voit katsella ja lukea. Sinä näet menneen yhtä lailla kuin nykyisen ja tulevankin. Herra, anna anteeksi se, että me olemme olleet omavanhurskaita ja itseriittoisia. Anna anteeksi, Herra, se, että me olemme sivuuttaneet tuon tärkeimmän elämässämme pelastuksen evankeliumin. Ja auta, että me voisimme tänä päivänä kääntyä pelastavan armon puoleen, vapahtajamme Jeesuksen puoleen. Taivaallinen Isä, me pyydämme tänään, että Jeesuksen täytetyn sovintotyön perusteella me lähestymme sinua ja pyydämme saada syntimme anteeksi. Minä toivon, jos sinä koet jotakin tällaista, sano nyt hänelle hiljaa sisimmässäsi. Rakas Jeesus, minä haluan saada syntini anteeksi. Minä haluan, että sinä tulet asumaan minun sydämeeni. Minä haluan tulla Jumalan lapseksi.
Ja jos sinä näin rukoilet, niin me saamme Raamatun sanaan perustuen ja meille annettujen etuoikeuksien, joka on yhtä kuin julistaa evankeliumia ja julistaa myöskin evankeliumin kautta vapautusta synneistä. Me saadaan julistaa sinunkin kohdallesi Jeesuksen nimessä ja maahan vuotaneessa sovitoveressä. Sinä voit saada juuri nyt syntisi anteeksi. Sinä voit uskossa ottaa vastaan anteeksi antamuksen ja armon. Herra, tässä me olemme ja me pyydämme, että sinä syvennät työtäsi meissä. Mekin, jotka olemme uskon tietä käyneet kenties pitkiäkin aikoja. Meidän elämäämme on tullut paljon sydämen kovuutta, paljon katkeruutta, paljon sellaista väärää, mikä ei kelpaa, Herra, sinun yhteydessäsi. Ja siksi me pyydämme tänään myöskin tässä, että me saisimme puhdistautua tuossa ihmeellisessä Golgatan veressä. Kiitos siitä. Ja me saamme nyt julistaa myöskin itsellemme ja toinen toisillemme Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki syntimme anteeksi. Ja me saamme pyytää, Herra, että sinä koskettelet meitä tässä. Ja me haluamme iloita siitä myöskin. Me haluamme vuodattaa myöskin, niin kuin tuo nainen vuodatti kaikkein kalleimpansa, tuon öljyn, jonka hän omisti. Herra, en tiedä miten hän oli se hankkinut ja ansainnut synnin teillä varmaankin, mutta kuitenkin hän vuodatti sen sinun jalkoihisi. Herra, me haluamme vuodattaa myös omasta sydämestämme kaikkein kalleimpamme sinulle. Jeesus, palauta meidät ensirakkauteen. Anna meidän sydämeemme jotakin sellaista, mitä me koimme sillä hetkellä, kun me uskoon tulimme. Palauta meidät, Herra, oikein sinne ensirakkauden tulee niin, että me voimme rakastaa toinen toisiamme. Me voimme rakastaa niitä ihmisiä, jotka kärsivinä kulkevat vielä tämänkin kaupungin kaduilla. Voimme olla rukoillen ottamassa heitä vastaan ja tarjolla pitäessämme evankeliumia, rukoilla oikein, että he tulisivat evankeliumia kuuntelemaan. Me haluamme, Jeesus, sinun nimessäsi siunata kaikkia uskovia tällä paikkakunnalla. Kaiken nimisissä seurakunnissa, yhteisöissä ja tahoissa me siunaamme heitä. Ja me pyydämme, Herra, että sinä virvoitat ja sinä uudistat uskovia mieleltä ja hengeltä. Ja vaikutat niin, että tämä uskova joukko tässä kaupungissa saa voittaa vielä 100 määrin uusia ihmisiä Kristukselle, kenties 1000 määrin. Ja me pyydämme oikein saada olla siitä osallisia. Mutta Herra, kiitos, että siunaat läheisemme, siunaat rakkaamme, siunaat puolisomme, lapsemme. Näet, Herra, on voinut tulla monia asioita elämään, joka on vienyt meiltä tämän läheisen yhteyden. Ja me pyydämme, korjaa, Herra, meidän elämässämme ja rakkaittemme ja läheistemme elämässä asioita, jotka ovat rikki menneet ja aivan kuin haavoille revityt. Herra, kiitos, että sinä eheytät ja korjaat. Ja Herra, me kiitetään siitä, että myöskin saadaan tässä tänä päivänä yhteisellä aterialla ollen tietää, että sinä olet läsnä keskellämme. Olkoon tämä meidän ateriahetkemme niin kuin se suuri ihmeellinen ateria kerran Jumalan taivaissa, jonnekka sinä kutsut kaikki ne, jotka ovat Kristuksen veren armon vastaanottaneet, jotka sinä tulet hakemaan tuuliin ja pilviin. Tuo ihmeellinen hääateria, jota silloin siellä Jumalan omat pyhät nauttivat. Herra, anna tämän pienen aterian olla tässä, aivan kuin esikuva myöskin sille. Ja kiitos siitä, että syvennät ja lujitat tätä yhteyttä. Anna näille ystäville, jotka ovat täällä ensimmäistä kertaa, Herra, oikein sydämeen sellainen halu tulla uudelleen, ja että he saavat kokea myöskin sinun rakkauttasi, läheisyyttäsi ja lämpöäsi. Kiitos siitä, Herra. Sinä olet voimallinen ja väkevä Jumala. Ja nyt me haluamme pyytää, että sinä siunaat, Herra, nämä ihmiset täällä keittiössä, nämä meidän emäntämme. Ja Herra, me siunaamme nämä ruokatarpeet, niin salaatit, leivät, juomat, kuin kaikki se, mitä tätä varten on laitettu. Siunaa, Herra, nämä rakkaat sisaret, jotka ovat sydämellään tämän tehneet. Herra, anna tämänkin laupeuden työn ja rakkauden työn koitua menestykseksi tämän kaupungin ihmisille.
Auta niin, että me saisimme nähdä entistä enemmän niitä, jotka haluavat tulla yhteyteemme ja haluamme jakaa sitä, Herra. Emme me kalastele ketään seurakuntaamme ensisijaisesti, vaan me haluamme tarjota kaikille Jumalan rakkaudessa ilmaiseksi sitä, mitä me olemme ilmaiseksi saaneet. Ja siksi me haluamme pyytää, siunaa tässä meidät Jeesuksen nimessä. Aamen. Laulan kerron kaiuta vain Jeesus nimeä. Kuin soitto soi se korvissai, kuin viesti ylhäältä. Nimistä kaikkein kaunein on, nimistä kaikkein rakkain on. Nimessä siinä voima on, se Jeesus nimi on. Se kertoo rakkaudestansa, hän kuoli tähteni. Ja ken vain rientää luoksensa, saa synnit anteeksi. Nimistä kaikkein kaunein on, nimistä kaikkein rakkain on. Nimessä siinä voima on, se Jeesus nimi on. Ja kerran vaattein valkoisin saan laulaa taivaassa. Kun alkaa kiitos valtavin, en voi mä vaihdeta. Nimistä kaikkein kaunein on, nimistä kaikkein rakkain on. Nimessä siinä voima on, se Jeesus nimi on. Nimistä kaikkein kaunein on, nimistä kaikkein rakkain on. Nimessä siinä voima on, se Jeesus nimi on. Kiitos Jumalalle vaan, että säkin olit aikanaan valona ja suolana tuolla Raumarepolassa, kun olit varastomiehenä. Että monelle sait todistaa siellä siihen aikaan elävästä Jeesuksesta. Joo, näin on. Kyllä siellä moni sai kuulla. Niin. Jumalan sana ei tyhjänä palana ja kylvetään kaikkien vesien varsille, niin mikä antaa kasvua. Siinä on yksi pöydän toisella puolella istuu. Mitä? Ja siinä pöydän toisella puolella yksi istuu, mikä on saanut vaikutteita. Niin, se on myös minuun vaikuttanut paljon. Ja moni muukin. Niin. Jumala ei ole henkilöistä niin kuin riippuvainen, mutta eri ihmiset, jotka elävässä uskossa, niin me jokaisen kuuluisi olla Herran todistajia. Niin. Joo, ja minulla itselleni todistettiin työpaikalla ja siitä se sitten lähti liikkeelle. Niin, kiitos Jumala. Hän pyysi, kaveri pyysi kotiansa kylään ja sitten seurakuntaan ja taistelujen kautta sinne sitten mentiin. Ja Joo. kolmannella kerralla siellä sitten tuli niin suuri synnin tunto, että täytyy edentää Jeesuksen luokse. Niin. Ja sain syntini anteeksi. Joo. Kyllä Herra sua on auttanut matkan varrella paljon. Joo, on monella tavalla, joo, kyllä. Ajallisesti ja hengellisesti. Vaikka me ei olla aina uskollisia, niin hän on aina uskollinen. Näin on, ja hänen voimansa on sama tänään. Vuonna 79-80 siinä joulun aikaa vaimo sairastui ja Jumala paransi hänet sitten lopullisesti keväällä vuonna 80 vaikeasta selkäsairaudesta. Lykättiin rullatuolissa sairaalassa pesulle ja joka paikkaan vessaan. Mutta Jumala kuuli rukoukset ja hän on terve tänä päivänä selästänsä. Joo. Jumalan teko on kestänyt. Joo. Jeesus Kristus on sama eilen tänään ja iankaikkisesti. Näin on. Hän on myös tie, totuus ja elämä.
Kyllä, näin on kirjoitettu. Herra, antakoon voimia sulle loppuun asti tässä ajassa. No sitä tarvitaan kyllä. Me kaikki tarvitaan sitä. Kyllä, omi voimia ei jaksa. Ei ole, ja eikä ole työllään hedelmää, mutta kun Jumalan henki on mukana, niin aina silloin tällä joku tulee uskoa. Kyllä, no, aivan. Kyllä. Se on aina tuossa vasemmalla, tuo nainen, tuossa sininen takki päällä. Niin hän on tullut kotikokouksessa uskoon vuoden verran taaksepäin. Joo. Viime kevättalkulla. Aivan. Miehensä kanssa, että heitä oli 2. Joo. Ja hänen miehensä oli 80-vuotias, viime kesänä kastettiin. Että ihan raamatullisen askeleen hänkin otti siinä. Tämä oli luopio, 50 vuotta ollut luopiona ja uudistuu kotikokouksessa. Monia muita on uudistunut ja täyttänyt pyhällä hengellä ja saanut syntinsä anteeksi monet. Romanikodeissa pidetty kokouksia ja ihan valtaväestön kodeissa ja tällä tavalla. Työehdessä on jo turhaa. No. Ei muuta turvaa ole kuin Jumalassa. Näin on. Jumalaa meidän pitää lähestyä Jeesuksen kautta ja ristinjulistuksen kautta. Kyllä. Moni taho ymmärtää sitä, että Jumala on täysin pyhä ja hänellä on korkeat mittapuusta. Niin. Sitä varten hän antoi poikansa Jeesuksen tämän Golgatan työn, että hänen kauttaan ihminen pelastuu. Joo, monet sanoo, että minulla on suora yhteys Jumalaan, mutta niin, ei näin voi olla kenenkään kohdalla, vaan Jeesus on välimies Jumala ja ihmisen välillä. Niin se Ei on. muuta ole. Kyllä, ja Jeesusta ihminen voi lähestyä aina ja kaikissa asioissa. Joo, ja ainoastaan veren turvi. Pyhän sovintoveren turvi. Joo. Siinä on meillä turvapaikka. Tämä on niin kallisarvoinen asia, tämä Golgatan veren hinta. Näin se on. Yksin armosta ihminen voi vaan pelastua. Kyllä, näin se on. Ihmisen omat hyvät teot ei vaikuta siihen mitään, että on kuin saastunut. Joo, ei voi pelastua omilla teoilla. Se on lahja. Se voi ottaa kiittää vastaan. Joo. Ja se on sitten ilo ja riemu.